저랑 스나코 먹을 수 있답니다. 미가 더. Fuck yeah! 시도 안 해 빠르네 이제. 대만족이 쓸 빠꾸 퀴즈 60 퀴즈 Ja ennen kuin mä kysyn, mun pitää selittää joka ikisenä ihmisenä. Tästä mun näkökulmasta näen siis kolme rouvaa tuossa eturivissä, jolla on piirretty viikset. Niin oikeesti, mikä juttu? Meni ihan... Aleks, eikö sä tässä viime päivinä käynyt ihan hyvin ilmi, että noilla rouvilla ei ole kyllä kaikki boomit Laaksossa, että se on... No tee aplodit heille. Ne on viikset. Kiitos siitä. No niin kuin sanoin, Sharon Barra ei koskaan soittanut Sotkamossa. Mutta joka tapauksessa me vedetään biisi, mitä me ollaan soittu Liverhain vitu pitkään aikaan. Ja mennään takaisin Fall on the Reaper albumille, ja biisin nimi on Kissing the Motherfucking Shadows!